Ja sitten jos aiheena muotoa tangentti x on tangentti y oleviin yhtälöihin liittyvää graafista intuitio. Ja tässä meillä yksikkö ympyrä koordinaatistossa ja sitten on suora x on 1 katkoviivalla valkoisella merkattuna Ota tuossa oikealla. Ja todettiin aiemmin, että tuota vihreällä merkattua kulmaa vastaavan kehäpisteen p ja origon kautta piirretty suora leikkaa pystysuoran suoran x on 1 sellaisella korkeusarvolla, joka on justi tuon vihreätä kulmaa vastaavan tangenttifunktion arvon mukainen korkeus. Eli tangentti vihreästä kulmasta on sama kuin tuon pisteen k korkeusarvo, joka tässä tapauksessa on 0,9. Ja nyt siis kysymys kuuluu, että minkälaisilla kulmansuuruuksilla x ja y pätee, että tangentti x on yhtä paljon kuin tangentti y:stä. Ja nyt kun tuo tangentiarvo tälleen kuvasta kattoen vastaa tuota orikon ja kulmaa vastaavan kehäpisteen P kautta suoran ja sitten tuo X on yksi suoran leikkauspistettä eli pistettä K, niin näin ollen tuosta kuvasta nähdään itse asiassa se, että jos nuo X ja Y on keskenään sama kulma, niin tietysti niistä myös se tangentin suuruus on sama. Eli jos tuo kulma y olisi tolleen samalla tavalla, eli se on tuo sama kulma kuin tuo vihreä kulma, niin silloin tangentti x ja tangentti y on varmaankin sama asia. Eli merkitään tänne, että tangentti x on yhtä paljon kuin tangentti jostain toista kulmasta y, kun yksi vaihtoehto on se, tosiaan niin kuin kuvasta nähdään, että jos nuo x ja y on keskenään yhtä suuret, niin silloin varmasti niitä vastaavat tangenttiarvot on samat. Mutta olisiko muita vaihtoehtoja, että nuo tangentit voisivat olla yhtä suuret? Ja katsotaan. Eli jos tuosta vihreästä kulmasta mennään positiiviseen kiertosuuntaan, puolikas kierros, tai mennään negatiiviseen kiertosuuntaan, puolikas kierros, niin silloin myös on sama tangentiarvo, koska tuota pistä P pilkku vastaava Leikkauspiste k tuolla suoralla x on 1, on täsmälleen sama piste, joten sillä on sama korkeusarvo kiinni ja silloin tangentit on samaan suuruisia, niin kuin aiemmin vähän käsiteltiin. Ja tietysti, jos on kierretty puolikas kierros positiiviseen tai negatiiviseen kiertosuuntaan, niin yhtä lailla voi mennä myös puolikkaan kierroksen monikertoja, eli yksi kokonainen kierros, tai puolitoista kierrosta, tai kaksi kokonaista kierrosta, tai niin edelleen, mikä tahansa määrä, puolikkaan kierroksen monikertoja siihen päälle. Eli toisin sanoen saadaan tänne, että x pitää olla y suuruinen tai siihen joku monikerta puolikkaita kierroksia, eli pi radiaaneja päälle. n on tuossa kokonaisluku, eli voidaan kiertää joko positiivisen kiertosuuntaan, jos n on positiivinen, tai negatiivisen kiertosuuntaan, jos n on negatiivinen, tai sitten ei kiertä yhtään lisäkierroksia, tai siis lisäpuolikkaita kierroksia, jos n on yhtä suuri kuin 0. Ja asteena tämä sama voitaisiin esittää niin, että x on y suuruinen plus n kertaa 180 astetta, missä edelleenkin n on kokonaisluku. Ja siinä ne sitten olisi tämä video asiat paketissa. Minä tykkään opetus TV. Tykkäät hän sinäkin. Tschüss.